mikä se voisi olla se tarinan nimi? Vänrikin miinahakureisu Helsingistä. Mä paljastaako se liikaa? Ei kun tuota... Mikä se on? No eikö se Pataalina se on, sehän oli se. Vänrikin, nuori Vänrikin viinahakureissu. Kun me tultiin Onkamuksesta ja hyvin revittynä, mutta marssimme leiripaikalle, niin Lotta oli siellä niin kuin ottamassa vastaan tavallaan paraatia, niin hän sanoi silloin jälkeenpäin, että minä tiedän, että työ määtte, minne pitää, mutta minä en tiedä, ketkä pallaa. Se on jäänyt mulle mieleen. Se oli niin kuin enkeli se. Se tuota, pyhä nainen, se meidän Lotta. Vuonna asemasotavaiheessa tuli tavaksi tai semmoinen toimenpide, että miehistö sai alkoholia. He saivat sen ostaa omilla rahoilla ja se kerättiin heiltä ja sitten määrättiin yksi luotettava henkilö niillä hakemaan viinat kotisuomesta. Jääkäripatalan yksi oli siinä vaiheessa Äänisen rannalla Tulvajalla. Ja sattumalta silloin kesällä 43 minä sain sen tehtävän. Ja se tiesi sitä, että minä keräsin rahat ja tyhjät pullot kahteen laatikkoon. Sain määräyksen Kopatalan komentajalta ja läksin ensin Tulvajalta Kontupohjaan autolla ja sieltä junalla pikkuhiljaa Petroskoin kautta tuota Lappeenrantaan, jonne saavuin lauantaina, mutta alkoholiliike oli tietysti kiinni. Ja mä vietin hyvin miellyttävällä tavalla kyllä sen pyhän tienon siellä Lappeenrannassa, muun muassa nykyinen vaimoni oli silloin vielä tytön heilakka, jonka tavailin. Ja tuota, sitten maanantaina menin viinakauppaan, yritin, se oli kiinni ja sain kuulla, että se on maaherra sulkenut. Ja idea oli kai siinä, että saman juuri niihin aikoihin oli kutsuttu takaisin reserviläisikäluokkia, jotka olivat jo kotiutuneet. No, minä lähetin sieltä komendanttivirastosta sähkeen Tulvajalle, komentajalle, mitä teen. Sieltä tuli käsky tai sähke. Mene Helsinkiin. No minä kaikessa lapsellisuudessa, mutta tärkeänä kuitenkin, menin asemalle ja junalähettäjälle. Loin kovat sanat, että tuleva juna pitää odottaa, että mä sain laatikot junaan. Sain ne. Tulin Helsinkiin. Mitkä laatikot ne olivat? Viinalaatikot, niin. Jotka mä olin säilönyt sinne tuota, lauantaina. Montako viinalaatikkoa? Kaksi. Ja niin, mitä niitä sitten oli? 50 pulloa. Ihan niin. Ja tuota... Niin, mä sain ne junaan ja nimellä tulin Helsinkiin. Ja säilösin viinalaatikot AO-varastoon siellä asemalla tavarasäilöön. Ja menin lähimpään viinakauppaan, joka oli siellä vanhalla Sitikujalla. Siellä sattumalta oli myymällä hoitaja yksin ja sanoi, että sama täällä, että maaherra on määrännyt suljettavaksi viinakaupat. Samasta syystä. Ja silloin tuli sitten tenkkapoo ja minä ajattelin, että enhän mä voi tätä tehtävääni jättää. Patalan kunnian asiahan oli, että annettu tehtävä pitää ehdottomasti täyttää. Ja ellei voi, niin sitten ilmoitetaan. No mä kysyin, että kukas tämä on? Se on maaherra. Ja missä on maaherran toimisto? Ja ajattelin sitten, että mun pitää saada joko maaherralta henkilökohtaisesti se kielto, tai sitten hänen toimistostaan niin kirjallinen. Ja menin etsimään maaherran toimiston, löysin sieltä suurkiskoa vastapäätä.
Ja menin, avasin oven ja siellä oli naisvahtimestarilla. Mä sitten koitin olla mahdollisimman tärkeä ja sanoa, että Jääkärvelta on Vänrikki Haario Jääkärvelta on yhdestä. Minun on päästävä maaherran puheille. Eikä hän sitten enempää kysellytkään, että mikä asia oli. Pyysi, järjesteli asioita ja sitten lähdettiin yläkertaan ja minä hänen perässään. Ja kuinka ollakaan, niin mä sitten 23-vuotias Vänrikki maalaispoika kysyin, että kuka on maaherra? Ja mä näin naisvahtomestarin silmistä, että se mun pisteeni laskivat. Mutta ei sanonut sen enempää. Ja hän sanoi sitten, että joo, se on maaherra Helenius. Ja jotenkin mulla tuli, muistin lokerosta semmoinen tieto esille, että sehän on vanha kenraali. Ajattelin, että jaha, että pitää olla sitten oikein sotilaallinen, että se, jos joku niin tehoaa vanhoihin kapiaisiin, niin on sotilaallisuus. Ja niin päätin. Ja ajattelin, että onneksi mulla on nämä rautakorot saappaissa. Ja kun mun vuoroni tuli päästä maaherran huoneeseen, niin minä astuin hänen eteensä, kopautin kantapäät yhteen, jotta hän lähti ja kuului. Ja sitten mä sen riittävällä äänenselvyydellä, herra maaherra, Vänrikki Haario Jääkärvelta yhdestä, pyydän puhutella. No niin, hän hienosti, tyylikkäästi pyysi minua istumaan ja vanha herrasmies. Ja rupesi sitten vähän utelemaan asioita ja nuo pojalta. Ja joka kerta, kun hän jotain kysyi ja minä vastasin, niin mä nousin ylös ja kopautin kantapäät. Hän kysyi, että onko Jääkärvelta ollut etulinnassa. Se on koko ajan ollut herra maaherra ja niin poispäin. Ja sitten mä huomasin, että se, niin kun se rupesi tehoamaan se sotilaallisuus. Niin sitten kun hän kysäisi, että mihinkäs tarkoitukseen näitä alkoholijuomia tarvitaan. Kun mä en keksinyt mitään, mutta piti nopeasti vastata, niin minä hönkäsin, että edustustarkoituksiin, herra maaherra, ja taas kopautin. Sä räjät ja nauravat, niin ja perkele, kyllä minä teidän edustuksenne tiedän. Ja se perkele kyllä kuulosti ihanalta mun korvissa, niin mä ymmärsin, että nyt taitaa olla niin, että tämä asia etenee. Ja niin oli. Hän soitti pääjohtaja Hynniselle alkoon Salmisaareen ja sanoi, että täällä on siinä reipas Vänrikki sieltä. Hän katteli ja sai multa vastauksia Jääkäripataljonnasta. Etulinjat ovat olleet aina. Tehdään poikkeus. Ja niin, sitten hän lähetti minut pääjohtaja Hynnisen luokse Salmisaareen. Ja oli sitten jo niin lempeä ja isällinen, että siinä rappusia kun yhdessä laskeuduttiin. Mä nimittäin olin viimeinen asiakas hänelle. Niin hän pyysi oman auton kuljettajansa niin neuvomaan minua, että miten ne ratikalla mennään ja busseille. Niin minä sitten jonkun ajan kuluttua olin pääjohtaja Hynnisen edessä ja hän oli ystävällinen ja sitten hän edelleen viittasi minut sinne samaan sitikujan liikkeeseen, josta mä olin lähtenyt liikkeelle. Ja niin mä tulin sinne ja tämä oli vähän tympeän tuntuna tämä kyllästynyt tämä myymälähoitaja ja sanoi, että hyvä, se on herrojen antaa käskyjä, kun henkilökunta on lomalla nyt. Mutta jos autatte tässä pakkaamisessa, niin koitetaan. Sitten hän neuvoi vielä, että kun ei ollut autoja käytettävissä, vaikka maaherra oli määrännyt kyllä, että pitäisi auttaa kuljetuksissa. Niin hänen neuvonsa mukaan menin vuokrasin asemalta sellainen kärrimummon, jolla on kärriä. Niiden kanssa mä toin ensin tyhjät pullot sinne
myymälään, yhdessä myymälähuuteen kanssa pakkasimme ne laatikot ja pantiin mummon kärriin ja sitten melkein niin kuin vahtiparaatissa Espallani kautta, niin minä edellä pistolivyöllä ja mummon takana nyt työnsi kärriä ja viinalaatikoita ja niin me pääsimme asemalle ja viinalaatikot saatiin junaan ja minä myös. Ja niin sitten matka onnistui. Kävin aina välillä katsomassa, että tavarat on tallella. Ja pääsimme Tulvajalle, missä ilmoittaudun komentajalle. Mä muistelin, että komentaja Everstluntti Wahlbeck ja majuri Mikkola, niin patalon korkea johto silloin, niin ne olivat melkein haltioissa, kun minä kerron, mitä mä olin tehnyt ja saanut aikaan. Koko Suomen armeija oli kuivilla, paitsi jääkäripatalona yksi. Ja mä olin vaan lapsellisuuksissani tehnyt kaiken, mikä voi. Ja Eversti soitti sitten vielä prikaatin komentajalle Gustav Ehrnroothille. Ja minusta tuntui mukavalta, kun hän sanoi, että kun minä lähetän Vänrikkini asialle, niin hän tekee sen.